No niin, päivää... Pusi. Voitko olla hiljaa? Mä aloitan tän nyt. Päivää täältä uutisista. Minä olen Lizzie Hard ja hän on... Shukka terveys. Eiku, siis hamshukka. Ja... Hei, vielä kaikille. Huono juttu. Mun nauha on hävinnyt. Kato, mulla on vihreä. Nauha on hävinnyt. Joo, nyt asiaan. Me olemme täällä... Se oli asia. Tosi tärkeä. Joo. Me olemme täällä presidentin talolla. Vähän päin. Se on sänky. Älä mene sinne. Ai, tommonen violetti. Ai, kiva heppaa. Ihaa. Niin, me olemme täällä presidentin talolla. Kerropas presidentti, miksi me olemme täällä? No, minun hevoseni on juutunut tuonne kattoon. Mennään katsomaan. Katsokaa. Miten sille päin? Alkaa, minä tulen täältä katsomaan. Juu, minä tulen kanssa. Wii. Ihaa, rodeo. Miten sinä sait sen tuolta pois? Rodeo, ihaa. Kato vähän solmuopistoa. Ihaa. Ai kiva. Minäkin tulen täältä. Minäkin tulen täältä pois. Kiitos nuori hamsteri. Hamsukka. Kiitos hamsukka. Minä julistan teidät täten hevospelastajaksi ja parhaaksi uutistoimittajaksi ikinä. Heppa, me pois tieltä. Irnu. Saatte täten, odota, minä käyn hakemassa minun hienon saatte täten koruni. Nodin. Tässä on tämä sinun hieno korusi, pidä se. Hyvänäsi. Joo, minä pidän. Nodin, nyt lähtekää minun kotoani. Mikä tää penssi on? Se on minun meikkisutini, mene pois. Onko siinä kimailla? Ovi aukesi. Minäpäs kyllä Lähdetään me nytten ja jätetään presidentti ja hänen hevonen rauhaan. Ai niin, meidän pitäisi lopettaa tämä. Lopetetaan tämä siellä uutiskatsauspaikalla. No niin, Marsukka, milloin sinä tulet? Niin, Ai niin, Marsukka, minä haluaisin näyttää puhelimella sinulle semmoisen yhden kuvan. Niin, katso. Katso, eikö olekin hieno? Mikä? Maailman pienin lapu. Katso. Onpa hieno. Joo, mutta nyt tämä uutiskatsaus. Mä luin sen. Ostisi mulle. Pakko. Ei, se ei ollut myynnissä. Minä kävin siellä moottoripyörämässä sulle, niin minä voin kyllä saat sellaisen vielä jostain. Ja sit voidaan keskittyä. Aika kiva. Joo, mutta tämä uutiskatsaus oli tässä. Ja minä... Pimeätä hommaa. Minä olen Lizzie Hard ja hän on... Hamsukka. Minä olen hamsukka. Joo, mutta tämä oli tässä. Moi moi!